Terve! Tässä on Hollolan hyvinvointiohjelma, joka on hyväksytty valtuustossa. Yes! Tällä ohjataan, johdetaan ja kehitetään Hollolan hyvinvointityötä. Nyt lähdetään katsomaan, miten sitä käytännössä toteutetaan. Antti, kerros miten Hollolassa voidaan? Hollolassa on Päijät-Hämeen tyytyväisimmät asukkaat. Täällä on toimivat peruspalvelut, täällä on viihtyisä asuinympäristö ja se on turvallinen. Ja sitten me lisäksi kunnassa niin panostetaan tiedottamiseen, että me viestitään aktiivisesti kuntalaisille päin ja tiedotetaan asioista, jotta ihmiset tietää mitä täällä kunnassa tapahtuu. No niin, morjens. No niin, tässä on mulla Heinsuon koulun apulaisrehtori Pekka Toikkanen. Ja meillä on Hollolan hyvinvointiohjelmassa yhtenä tärkeänä toimenpiteenä nuorten päihdehaittojen ehkäisy. Minkä takia on tärkeää ehkäistä nuorten päihteiden käyttöä? No koulun näkökulmasta ehkä kahdesta syystä. Toinen on se, että täällä koulussa on hyvä turvaverkko oppilaiden kannalta. Eli täällä on paljon ammattillisia aikuisia, jotka pystyy vaikuttamaan asiaan. Ja toinen tietysti on se, että kun oppilas täältä ehtii lähteä päihdeongelmien kanssa pois, jotka mahdollisesti sitten seuraa sinne täysikäisyyteen asti, niin sitten siinä vaiheessa niihin puuttuminen on jo myöhäistä pahimmin. Toinen on se, että päihteet aiheuttaa varmasti hankaluuksia koulunkäyntiin ja koulun käymättömyys on ehkä yksi suurimmista syistä, jotka johtaa nuorten syrjäytymiseen jossain vaiheessa. Kiitos näistä vastauksista, Pekka. Nyt seuraavaksi me siirrytäänkin tänne Heinsuon koulun ruokalaan. Terve menoa, siellä on hyvää kalasoppaa tarjolla. No niin, kiitos. Kiitoksia. Moi. Moro. Nousi esille, että lapset ja perheet eivät syö päivällistä yhdessä. Lisäksi aterian koostamisessa on ollut haasteita, kasviksia käytetään liian vähän. Kunnan hyvinvointityön kannalta on tärkeää, että vaikutetaan tähän, etteivät ihmiset syö epäterveellisesti, koska sillä on suora vaikutus ylipainoon ja kakkostyypin diabetekseen. Yritinpäs itsekin koostaa lautasmallin mukaisen annoksen tässä, ja itse asiassa sain tuolta koulun ruokalasta ihan oikeaoppisen ohjeen. Ja itse asiassa, kun sitä ohjetta katsoo tarkemmin, niin aika hyvin onnistuin tässä. Oikein maukasta. Tämä äskeinen jumppatuokio toimintapuiston yhteydessä olevasta senioripuistosta on yksi esimerkki kunnan panostuksesta ikäihmisten liikuntaan. Meillä Hollolassa 91% 75 vuotta täyttäneistä asuu kotona. Kunnan hyvinvointityöllä voidaan vaikuttaa kotona asumiseen muun muassa sillä, että asuinympäristö on turvallinen, esteetön ja näin talvella nämä tiet ovat hyvin hiekotettu, jotta ei liukastu ja sen lisäksi palvelut ovat lähellä, kuten kauppa ja apteekki. Terve! Tämän hyvinvointiohjelman työn tueksi tehtiin kuntalaisille hyvinvointikysely ja siihen vastasi yli 300 kuntalaista, mikä on tosi hyvä juttu. Liikuntahallivuorot, kunnan ja järjestöjen välinen yhteistyö sekä luonnon tarjoamat hyvät liikuntamahdollisuudet olivat kuntalaisten ilon aiheita. Huolenaiheena koettiin palvelujen säilyminen kunnan eri osissa, vähäinen kulttuuritarjonta sekä luonnonrauhan säilyminen. Hei Arja, tarvitsä apua? Joo, tuu auttaa. No minä tulen. Hei muuten, vielä tosta kyselystä, niin yli 70% vastaajista olisi halukkaita tekemään vapaaehtoisia talkootyötä, mikä on tosi hieno juttu.